Mikä ihmeen VSME? Siinäpä vasta kryptinen kirjainyhdistelmä, joka on saattanut tulla jo vastaan jossakin päin yrittäjän arkea. No eipä hätää, tässä tulee täsmätärpit tästä kirjainyhdistelmästä ja sitten oletkin jo VSMn asiantuntija. Mun nimi on Eve Ihme ja mä olen yrittäjän kestävyys- ja vastuullisuuskumppani. Oletpa sitten ihan siellä yritysidean mietinnässä tai aloittanut juuri yrittäjänä tai pidempään jo toiminut, niin tämä tallenne on varmasti just sopiva sulle. Teitä nimittäin kaikkia yrittäjyyden eri vaiheissa olevia yhdistää sellainen kiinnostava asia, että te olette vallan kiinnostuneita vastuullisen liiketoiminnan kehittämisestä. Ja tosiaan, mä olen tällainen arvotärähtynyt milleniaali, yhden uran jo vähittäiskaupan alalla tehnyt, sittemmin yrittäjä, ihmekonsultoinnin perustaja ja koulutukseltani ylempi ammattikorkeakoulu tradenomi kestävä liiketoimintajohtamisen puolelta. Mulla on myös esihenkilö kokemusta ja koulutusta. Tällä hetkellä olen kestävän ja vastuullisen liiketoiminnan asiantuntija. Mutta sitten asiaan. Eli, ootko kuullut jo VSMEstä tai lukenut siitä jonkun verran? Se on nimittäin ihan vuoden 2025 juttu. Silloin on tämmöinen PK-yrittäjille suunniteltu, yhdenmukaistava ja läpinäkyvyyttä lisäävä vapaaehtoinen raportointikehikko tullut tietoon. Millä tavalla VSME sitten auttaa yrittäjää? No, se toimii tämmöisenä pohjana yrityksen vastuullisuusrungolle. Se auttaa kovastikin olennaisten asioiden jäsentämisessä ja niiden keräämisessä systemaattisesti. Ja se myös auttaa sen kaiken vastuullisuustiedon rakentamista sellaiseen yhdenmukaistavaan ja vertailun mahdollistavaan muotoon, mikä hyödyntää sitten monessa vaiheessa yrittäjyyttä. No miksi nyt kannattaa olla ajoissa liikenteessä, jos VSME on vielä tuntematon, jos et ole vielä ehtinyt lähteä sitä edistämään omassa yritystoiminnassa? No sen takia, että se tuo kyllä selkeästi semmoista rakennetta ja joustavuutta, niin kuin helppoutta siihen yrittäjän arkeen ajatellen vastuullista yrittämistä. Sieltä tulee se runko, johon pystyt luottamaan, että se on sellainen standardimainen, joka kantaa pidemmälle. Se auttaa myös pidemmän päälle vastaamaan kaikenlaisiin vastuullisuutta koskeviin tietopyyntöihin, tuli ne sitten yhteistyökumppaneilta, asiakkailta tai muilta tahoilta. No VSME pähkinänkuoressa. Mennään siihen seuraavaksi. Tuosta löytyy sitten vielä virallinen VSME-standardi, joka on varmaan reilu 60 sivua pitkä. Sen voi käydä sitten myös lukaisemassa, jos iltalukemista kaipaa. Mutta täältä löytyy sitten ihan nämä perusknoppitiedot. Eli tämä VSME-kryptinen kirjayhdistelmä tulee tällaisista sanoista, jotka on tuossa suluissa, eli kyseessä on vapaaehtoinen kestävyysraportointimalli juurikin PK-yrityksille. Tämä on Euroopan komission virallisesti suosittelema vapaaehtoinen malli, ja tämän on kehittänyt EFRAG, eli Euroopan taloudellisen raportoinnin neuvoa antama ryhmä. Ja tässä on tavoitteena toki antaa semmoinen yhdenmukaistava kestävyysraportointikehikko erikokoisille PK-yrityksille, eli puhutaan ihan mikroyrityksistä, pienistä ja keskisuurista yrityksistä. Ja juuri sellaisista yrityksistä, jotka ei ole tämän laajemman CSRD-vastuullisuusraportoinnin velvoitteen piirissä. No mistä tämä sitten koostuu? Tämä koostuu 2 moduulista, joista pääset kohta katsomaan pienen silmäyksen, mutta siitä ensimmäistä moduulia puhutaan tämmöisenä perusmoduulina ja toista laajana. Ja kun tähän lähtee VSMEn matkaan, niin ainakin tämä perusmoduuli täytyy tehdä. Et sitten voi päättää ja toimialan ja olennaisuuden mukaan harkita, että onko se laajempi myös hyvä tehdä siihen päälle. Mutta ainakin tästä perusmoduulista kannattaa aloittaa. Mutta kuten todettua, tämä tuo sellaista yhdenmukaisuutta, niin kuin tehostaa vastuullisuustiedon keräämistä, on aika joustava ja kevytrakenteinen ihan tarkoituksella, koska tiedetään, että PK-yrityksillä on ihan erilaiset resurssit kuin isommilla suuryrityksillä. Mutta tässä keskitytään myös ympäristövastuuseen, sosiaaliseen vastuuseen ja hyvään hallintotapaan, eli ESG-rungon mukaisiin asioihin. Tässä näet nyt sitten nämä VSME-moduulit suomennettuna, ja kiitokset tästä kuvasta tuonne kierivä
yritykselle, jonka sivuilta tämä löysin, ja linkki löytyykin sitten tuosta mukana. Mutta kuten näet, niin perusmoduulissa tulee näitä perustiedot, ympäristömittarit, sosiaaliset mittarit ja hallinnon mittarit, ja sitten laajemmassa moduulissa mennään vähän syvemmälle just tuolla ympäristön, sosiaalisen ja hallinnon mittareiden osalla. Niissä on vähän eroavaisuuksia, mutta perusmoduulilla pääsee jo hyvään vauhtiin. No, minkä takia tämä VSME on yrittäjälle tärkeä? Että miksi se koskee ylipäätään yrittäjää? No sen takia, että yritys, oli se sitten minkä kokoinen tahansa ja varsinkin sieltä pienimmästä päästä, niin on osa muiden suurempien yritysten vastuullisuutta. Ja erilaiset sidosryhmät, kuten todettua, tarvitsee tätä vastuullisuustietoa ja niitä kyselyitä saattaa tulla aika lyhyelläkin aikajänteellä. Ja paine niihin vastata voi olla myös nopea, joten kannattaa olla jo ennalta valmiina kerännyt sitä vastuullisuustietoa, jotta sitten voi keskittyä perusliiketoiminnan edistämiseen ja tehostamiseen, kun nämä asiat on valmiina. Mutta tällaiset suuryritykset, joiden alihankkijoina eli arvoketjun jäseninä monet tällaiset pk-yritykset on, niin heidän velvoitepiirissään on tuntea nämä sidosryhmä eli arvoketjun jäsenet, eli tässä tapauksessa se sun yritys. Ja sen takia on tosi tärkeää, että ollaan valmistautuneita jokaisessa yrityksessä tuottamaan tätä vastuullisuustietoa näille suuryrityksille sekä muille sidosryhmille. Mutta eipä siinä vielä kaikki. Eli tämä on hyödyllinen kehikko ja vastuullisuustietopaketti pitkällä jänteellä myös tämmöisissä vakuutuksia, sijoituksia ja luottoneuvotteluja koskevissa tilanteissa. Ja tällä hetkellä tämä on kaikista paras työkalu, mitä voi PK-yrityksen vastuullisuusraportointiin ottaa. Tällä hetkellä on myös sellainen tilanne, että tiedetään jo, että tulevaisuudessa tulee tämmöinen VSME 2.0, mutta sen aikataulusta ei ole tietoa, ja siinä tulee varmasti niin kuin keskittämään ja täsmentämään, ehkä muuttamaan joitakin asioita, mutta se pohjaa tälle nykyiselle VSME 1, eli tämä, mikä tuli viime vuonna. Joten on aivan turvallista aloittaa työskentely tämän kanssa, ja sitten kun joskus 2.0 saapuu, niin on helpompi sitten laajentaa siihen, kun ollaan jo niin sanotusti juoksussa mukana. Sitten, no mitä tämmöinen VSME, vastuullisuustyö ja tämmöisen vastuullisuustiedon kerääminen mahdollistaa? No ensinnäkin sen, että tämä on kaikki sitten suunniteltua ja strukturoitua. Loppuu häslääminen ja googlaaminen, kun tietää, että mitä tekee ja milloin tekee ja miksi tekee. Sitten tämä auttaa myös siinä, ihan niin kuin ESG myös, että on tietoa, jotta voi myös viestiä sitä ihan tarkoituksenmukaisesti ja osana sitä yrityksen strategiaa. Sitten tämä lisää luottamusta, koska tässä tulee läpinäkyvyyttä ja semmoista vertailukelpoista tietoa, mitä asiakkaat ja sidosryhmät voi hyödyntää. Ja sitten tämä tuo niin kuin ennen kaikkea sellaista yleistä varmuutta yrityksen vastuullisuustyöhön, että on se sitten yhden henkilön yritys tai muutaman henkilön tai vähän useamman henkilön, niin tällaisella kehikolla pystyy niin kuin yhden tai useamman henkilön yrityksen vastuullisuustyön viemään eteenpäin. Ja kun nämä asiat on kunnossa ja löytyy tätä vastuullisuustietoa systemaattisesti tuotettuna tämän VSMEn mukaisesti, niin silloin on mahdollisuus olla osana arvoketjuja. Eli puhutaan sitten kilpailutuksista tai muista yhteistyöistä, niin joskus isompi yritys tai keskikokoinenkin yritys tai suuryritys saattaa jopa evätä sitten sellaisten kandidaattien pääsyn mukaan, joilla näitä tietoja ei vielä ole. Mä näen, että tämä on ihan strateginen päätös siitä tulevaisuutta varten, koska nämä asiat ei ole katoamassa mihinkään ja ne on tosi tärkeitä ajatellen nyt, mutta varta vasten tulevaisuutta. Tässä nyt sait tämmöisen nopean katsauksen VSME:hen ja seuraava askel on ehdottomasti viedä asioita jo vähän käytäntöön. Mutta jos tämä tuntuu edelleen vähän hähmäseltä ja epäselvältä, niin mä ymmärrän sen, koska näitä kryptisiä kirjainyhdistelmiä riittää ja se on ihan ok. Mutta minähän olen valmiina auttamaan sinua näissä, eli ota yhteyttä, mikäli haluat konsultointia tai yhteistyötä tai VSME-raportoinnin edistämistä. Mutta jos haluat vielä ottaa tuumaustauon ja miettiä näitä asioita, niin mä oon tehnyt tämmöisen muistilistan tähän liittyen, jonka voit sitten ottaa itsellesi. Tuossa on nyt sivun oikeassa alalaidassa tuommoinen kännykän kuva, eli on aika kaivaa se esiin, mikäli katsot tätä sellaiselta näytöltä, että voit ottaa tuosta kuvan. Vähän meni vauhdilla eteenpäin. Mennään se yksi taaksepäin. Eli tässä on QR-koodi, josta pystyt pääsemään tähän
VSME-muistilistan lataamiseen ja siinä samalla liityt mun sähköposti-uutiskirjeen tilaajaksi. Eli saisit kerran 2 kuukaudessa ajankohtaista tietoa yrityksen kestävyys- ja vastuullisuustyön kehittämisestä. Mä taidan laittaa tämän linkin vielä kommentteihin, jos et tästä sitä saa, niin voit käydä myös sieltä nappaamassa sitten tämän muistilistan. Ja ei hätää edelleenkään, täällä se QR-koodi tuli mukana, jos et äsken ehtinyt vielä puhelimella sitä ottaa. Ja siitä löytyy myös mun yhteystiedot. Ja mä haluan muistuttaa jälleen, että olen yrittäjän kestävyys- ja vastuullisuuskumppani ja odotan innolla yhteistyötä. Siinä on yhteystiedot ja löydät lisää tietoa vielä www.ihmekonsultointi.fi-sivustolta. Tässä vaiheessa, kun mennään kohti 11 minuuttia, niin kuten lupasin 10 minuutissa tästä suunnilleen selvitään, niin ei muuta kuin oikein kestävää päivänjatkoa ja ollaan yhteydessä. Moikka!